pikaraportti vielä matkalta Enonsaaresta kotiin. Korjaan Selkäsaaresta. Tuolla näkyy joku taideteos, joka saattaa olla myös tekninen laite. Eli aurinkokennojärjestelmä, mutta sen tietämyksen mukaan mikä minulla on, niin se ei olisi sellainen. Oikealla näkyy Enonsaari ja Messilän mastot. Tuuli kistyy tuolta vasemmalta kädeltä aika helposti, joten olen niin sanotusti liivissä ongelmissa, mutta uskon pystyväni melomaan takaisin lähtöasemaani kohti Kahvisaarta. Päätän näihin kuviin ja tunnelmiin tämän toivottavasti ei viimeisen raporttini Selkäsaaren edustalta.